Lapset. Tunti on tylsää. Hiljaa. Sinä siivoat. Ville joutuu siivoamaan. Ville joutuu siivoamaan. Wow. Minulla on kitara. Koulu on matikka, äikkä ja enkua. Täällä on tylsiä päiviä. Koulun ruokalassa on vaan kumipottuja. Puukässä sijotaan papereilla. Voispa koulu loppua. Mitä tuolla oikein tapahtuu? Sirpa! Kalle! Täällä tapahtuu kummia! Täälläkö? Ei kai. Lapset pomppivat pöydällä ja lauluvat kamalia lauluja. Mitä ihmettä? Näin kaiken valvontakamerasta. Soitit sekopäisenä kitaraa. Norsu kurkisti ikkunasta. Sinulle kasvoi parta. Pieni hetki. Mitä nyt tapahtuu, opettaja? No kuulkaas.